Mikä on tehokkain tapa varmistaa, että sinulla on tyytyväisiä, uskollisia ja tuottavia asiakkaita? Ota selvää, opi ja tee positiivisia muutoksia. Vaikuttaako liiankin yksinkertaiselta? Miksi sitten 69% kuluttajista sanoo, että he ovat lakanneet asioimasta palvelun parissa huonon palvelukokemuksen perusteella? Kuinka voit varmistua siitä, miten asiakaskuntasi todella kokee palvelun tason? Me Happier Notilla tarjoamme asiakkaallemme parhaan johtamistyökalun asiakas- ja henkilöstötyytyväisyyden jatkuvan mittaamiseen ja kehittämiseen. Luo sopiva kysymys ja kerää arvokasta palautetta saman tien. Happier Not on vaivaton ja helppokäyttöinen niin, että 20% kuluttajista antaa palautetta joka päivä. Seuraa tuloksiesi pilvipohjaisen web-raportoinnin kautta jatkuvasti. Lisäksi saat raportit automaattisesti suoraan sähköpostiisi. Saat selkeitä yhteenvetonäkymiä, näet toimipisteiden keskinäisen tason ja pitkän aikavälin trendejä, joista saat eväitä sekä pitkän että lyhyen tähtäimen toimenpiteiden suunnitteluun. Happier Not-palvelusta saat työkalun myös työntekijöiden motivointiin. Tuloksia jakamalla osallistat asiakkaitasi ja lisät heidän uskollisuuttaan ja luottamustaan, mikä on avainasemassa liikevaihtosi kasvattamisessa. Happier Not on auttanut tuhansia yrityksiä kaupan, terveydenhuollon, liikennöinnin, palveluiden ja henkilöstöhallinnon alalla. Saat siitä ainutlaatuisen tunnusluvun asiakas- ja henkilöstötyytyväisyyden kehittämiseen saamalla palautetta välittömästi palvelutapahtuman jälkeen. Aseta itsesi etulyöntiasemaan. Päästä asiakkaasi ja työntekijäsi ääneen. Anna heille Happier Not. Teemme ihmisistä tyytyväisempiä. Hymiö kerrallaan.